Okei, ollaanko ehkä livenä taas? Katsotaan. Mulla meni äsken vähän kauan saadakseen tämän käyntiin. Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta joskus tuntuu siltä, että... No kato, ainakin Twitchissä nyt näkyy, niin aloitetaanpa sieltä. Moi kaikki! Valitettavasti tämä tulee vähän myöhemmin, koska on ollut vähän kipeänä ja ei ole ollut mitään ääntä nyt pari päivää, joten... Vielä kuuluu, että mulla on ääni pois, mutta ei se haittaa. Mä koitan tehdä parhaani tällä kertaa. Mut joo, eli ollaan katsomassa... Oi, mikä jakso nyt on? 4. jaksoa jo. Tiimit ovat olleet Romaniassa, Bukarestissa ja katsotaan, että minne päin ja matka jatkuu tällä kertaa. Joten hei, eipä sen enempää, mennäänpä katsoa jakso 4. Jos vaan saan sen käytiin. Aiemmin tapahtunutta Amazing Race Suomessa. 9 tiimiä matkusti kuvan kauniista Krakovasta Romanian pääkaupunkiin Bukarestiin. Mm-hmm. Kuten sanoin, en ole ikinä itse ollut Bukarestissa, mutta tämän jälkeen haluaisin kyllä lähteä. Valitsivat suulaiden sävelien ja sulkakynän sinfonian väliltä. Teekuppi mukana. Ja kokivat sekä sanahirviöitä että silmissä vilistäviä rivistöjä. Romanialainen ruokakulttuuri tuli tutuksi napakoiden sijaan kivesten ja suussa sulavien aivosnitseleiden muodossa. Ja tiesutu tehtävässä makoisana yllätyksenä kilpailijat pääsivät nauttimaan näistä valmistajistaan herkuista. Tämä oli liikaa Mimosalle ja Patille ja he joutuivat käyttämään... Onneksi noilla oli sitä Express-passia tuossa. Sekä Janille ja Marjalle. Me otetaan se penalti. Voimistelutehtävässä testattiin kilpailijoiden permanto... Hauskaa, että menivät voimistelemaan. Täyden kympin suorituksella Metti ja Hanna lunastivat ensimmäisen sijaan. Te olette siellä 1. Onneksi alkoon. Tiukasta loppukiristä huolimatta Jani ja Maria joutuivat jättämään leikin kesken. Mä kiitän teitä hienosta kisasta. Kiitos, että olette mukana. Kiitos. Tässä ei voi olla niinku pettynyt, koska on saanut tämän kokemuksen. Totta. Olisin itse halunnut olla mukana. No ja... Jos muistan oikein, niin viime kerralla sanottiin myös, että toi on superetappi. Eli tarkoittaa se, että niiden matka jatkui heti siellä paikan päällä. En ole ihan varma, että tarkoittaako se, että ne jatkaa Bukarestissa. Varmasti jatkavat. Luultavasti. Mutta luulen kuitenkin, että ehkä tänään ne matkaa jonnekin vähän kauemmalle. Tuntuu silleen, että vaikka olisi fiksua jäädä Eurooppaan tai halvemmin, niin kyllähän ne lähtee jonnekin vähän mahtavampaa paikkaa. Eurooppa on kyllä hieno, mutta onhan se jännympää, jos lähtee jonnekin vähän kauempaa. No ja, nyt matka jatkuu. Bukarest on Romanian pääkaupunki ja myös maan suurin kaupunki. Täällä menneisyys sekoittuu nykyaikaan ja pilvenpiirtäjät seisovat sulassa sovussa historiallisten rakennusten ja viheralueiden kanssa. Täällä Karolin puistossa tiimit kokivat melkoisen yllätyksen, kun heidät lähetettiin superetapille välittömästi ilman hetken lepoa. Edellisen etapin ensimmäiset Hanna ja Metti aloittavat kisan. Varmaan saivat niinku syödä vähän lounasta siellä välissä vaan. Tässä tehtävässä vaaditaan hyvää muistia, hahmotuskykyä sekä vikkeliä jalkoja. Tiimien on opeteltava esimerkki kirjahyllyn kirjajärjestys ja luotava siitä täydellinen kopio muistinsa avulla. Oi. Tehtävään tuovat kilpailijoiden yhteensidotut kädet. Kun kirjat ovat omassa hyllyssä oikeassa järjestyksessä, tiimit saavat seuraavan vihjeen. Mm-hmm. Okei, nyt olisi hyvä, jos yksi ehkä muistaa sen ylärivin, toinen alarivin tai jotain semmoista. Aivoja ja kiveksiä. Meillä on hyvä flow. Joo, me jaksetaan kyllä painaa vielä. Ei haittaa mitään. Yellow, tuollahan ne menis keltainen. Miss? Tuo. Taxi! Taxi! Se on varattu. Tehtävänne on painaa muistiin kirjojen järjestys kirjahyllyssä ja luoda siitä kopio. Okei, 9 minuuttia välissä vaan. Kädet toisiinsa sidottuina. Let's go. Can you call us a taxi? Please, we're in a hurry, so yes, if you can call it fast. Yes, where? It's coming. Okay, great. Thank you so much. Thank you. Bye.
Siirrytään taksilla kirjakaupalle. Osoite Strada Lipskani 55. No niin, eli käpä. Kai tänne joku tulee taksilla. Tässä on tyhjä taksi. Are you free? Address, we have yes. Address, yes. Okay. Beautiful. Taksi! Olisi kyllä luullut, että tossa olisi taksi. Käytetty noita paikallisia tai julkisliikenteitä. Thank you. Mut, no joo. So we go here and then there. Joo, trepsillä treppä. Hän puhuu puhelimesta tästä. Sorry, can we ask something? We are looking for Strada Lipskani 55. Fast. Yeah, carousel, yes. Yes. Okay, so we go here to the big street and then... To the left. Yes. Thank you so much. Thank you, Gigi. Muistatte, minkä nimi on? Mä katson. Nyt on kyllä vähän semmoinen juttu, että missä me ollaan. Mikä se? Niin, varmaan kun on vanhoja katuja, niin vaikea löytää ihan helposti ensimmäisiä paikkaa. Tehtävänne on muistiin kirjojen järjestys kirjahyllyssä ja luoda siitä kopio. All right. Eli muistitehtävä. Mennään tästä. Yes. Ei pelleillä liikenteessä. Nää pelleilee pahasti liikenteessä. Pelleilee kyllä. Okay. Hyi. Tässä on joku kirjakauppa. Näetkö sen nimeä? Tässä. Mm-hmm. Se on aika iso. Excuse me. Mm. Otatko sä itseäsi oikein käden? Ihan mitä vaan, haluatko mieluummin? Mulla mä oon treenannut kyllä vasta. Noniin. Me eilen harjoiteltiin. Me ettiin eilen paina kädet turtana. Mitä siinä oli? Meidän pitää valita tehtävä piste. Eli tossa on yksi piste. Mutta tää on näin. Eli pitääks me ottaa? Mä veikkaan, että tuolla on se esimerkki kirjahylly. Okei, okay, eli eka on joku tommonen Silly Goose Press. Sitten täällä on jotain kokkikirjaa. Mun muisti ei ole ehkä maailman paras, mutta mä oon oppinut, että pitäis keksiä tämmösiä niinku, omia pieniä tarinoita päässä, niin helpommin muistaa, mitä pitäis muistella. Tuolla on kirjan kuva. Vihreän kirjan. Se on ihan bongaus. Kolmas kerros. Käännetään nyt nämä kaikki tälleen. Täällä on nämä savory strawberries. Löys ennen mettiä, ei kuu ennen mimosaa sinne. Mutta sinne ei ole. Okei, okay, joo. Toisien väliin. Ai niin, kädet siis on. Onks väliin ihan käsi? Otetaan toista kädessä. Näinpä. Ehkä ei siinä ole niin väliä, että kuka on missäkin. Nostellaan vaan kirjoja. Ette voi näihin kirjoihin koskea. Mitä? Ette voi näihin koskea. Laitakaa takas. Ah, me luultiin, että... Ei, ja nyt te sekoititte sen koko paskan. Mihin siellä se koskee? Ah, me luultiin, että noihin kasoihin. Sori. Hää. Oi. Sidu. Tähän hyllyyn pitää tehdä toi järjestys näistä kirjoista. Me ollaan siis... Hups. Okei. Okay. Tää on helpompi nyt, näitä mitä mä luulin. Miksi ei kukaan sanonut siellä paikan päällä? Tehtävä suoritetaan tiimin jäsenten kädet toisin sidottuina. Asiakunnassa. Fiilikset siitä, kun kuultiin, että etappi jatkuu eikä päättynyt, niin aika semmonen let's go and do this. Ilme. Äkki vähän vettää pissalle ja sit juostaan taas. Ota kyytii! Ota! Tule! Sir! Hei, sir! Please. Come on! Ei käydy. Hey, sir. Sillä oli tupakki keske. Noo. So we're looking for this, it's a library? I think it's a library. Strada Kovaci, Strada Selari. Yeah, okay. And then it's the Strada Lipskani. Guys. Ai nyt alkoi satomaan. Käytä sinne 250 leitareittirahaa. Okei, no niin, taksille. Yes, let's go. Ah, muistitehtävä. Mä oon ihan hullu. Tässä väsymyksessä muistitehtävä. Luulisin, että tossa olisi taksitolppa. Niin luulin. Aha, pohjaa. Kuten sanoin, pitää sitten muistaa mennä lenkille ennen kuin menee mukaan Amazing Raceille. Tinni ja noi on vielä tossa. Lähdetään pois tästä. Excuse me, sorry. Could you help us? So from here? Can you put from there? Because the other guys are here. I'm not sure. It's, I believe it's no, the same 20 block. Yeah. So it's fine. Etukäteen ei ne voi ottaa. Okay, place order. Yes. Okay. Ota sä vaikka tähän asti. Jos mä otan kakkosriviin ja sä ykkösriviin. Sitä mäkin mietin.
Älä koskaan ikinä se koskee. Okay. Tuossa on vaikee, kun ei saa koskea. Otaks täältä? Okei, eli nää ruskeat kirjat. Eiks missään ollut? Tuolla on Urban Jungle, tuolla. Onneksi ne hyllyt oli kuitenkin aika lähellä. Olisin kuitenkin laittanut ne ehkä eri kerroksille, niin oikeasti pitäisi juosta ylös alas. Oi. Okei. No niin. Eli katso sä ykkösriviä vai mennäänkö yhdessä? Mitä tehdään? No yhdessä pitää kuitenkin mennä, mutta kirjakaupalle tuossa osoitetaan. Nyt lähdetään mennä. Joo. Kyllä kieltämättä olisi nyt jo riittänyt. Me oltaisiin ihan tyytyväisenä voitu olla maalissa jo nyt. Mutta ei siinä. Lähdetään jatkaa matkaa. Tää on ollut hauskaa tällä etapilla tähänkin asti, niin vedetään nyt loppuun asti ja toivottavasti yhtä hauskoissa merkeissä. Hei, kävelepä tossa pehmeellä. Niin joo, jotain hän tapahtui polvi. Hänen polville. Vää meinoo reistata. Tuolla olisi keltainen auto. Oi. Niin olis. Täällä haastavaa tämmöisessä kilpailussa. Kotona keltainen auto, niin lapset lyö mua. Tehtävänne on painaa muistiin kirjojen järjestys kirjahyllyssä ja luoda siitä kopio. Okei, niillä on kuitenkin yli tunti niin kuin välissä. Okei. Se on Metti ja Hanna. Nyt vaan lähdetään taksia etsimään. Kyllä. Mihinkä suuntaan me lähdetään? Nyt on ihan hakua, mutta... Hei tossa, taksi! Yes. Here is the address. Yes. Noni, Ine. Strada Lipskani on nyt se, mitä me etsitään. Strada. Selari. Tää on se! Onko? Oliko se Selari? Selari, joo. Selari. Selari. Hyvin me löydät. Tapestry of Adam, okay. Olisi kiva, jos kaikki joukkueet olisi ihan niin kuin nyt heti ensimmäisessä tehtävässä samaan aikaan siellä. Älkää koskaan, kun sehkin. Joo. Joo. Katsotaan. Mennäänkö kyllä? Joo. Se oli se. Okei. Okay. We're ready. Nämä neljä ensimmäistä on oikein. Sitten katsotaan. Ollaan huonoja. Voi ei. Oh! Mm-hmm. Thank you so much. We really appreciate it. Thank you. Onneksi on pitkät raajat. Joo, nimenomaan. Ujutettu sen kirjan samalla, kun toinen kaivaa omaa pinnaa. Joo. Metillä oli tosi hyvä spottaus yhdestä kirjasta, että se oli eri versio. Ja sitten vielä käännettiin sekin ympäri. Niin tuli. Hyvä tuli. Matkustakaa verta hyytävään linnoitukseen. Let's go! Oi! Olkaa tarkkana, ette te aja lipuin merkityn linnoituksen ohi. Osoite, bateria 1-2, Oseoide Centura. Teidän tulee pitää sama taksi seuraavaa siirtymää ajatellen. Mennä. Niin mähän unohdin, että Romania on vähän tää joku vampyyrimaa historiallisesti. Please. No. Oi! Pitääkö meidän mennä tuonne päin? Tää jakso sopii aika hyvin, jos miettii, että Halloween on vietetty ja nyt on lokakuu. I think he's coming now. Tsemppiä. Could you take us to Strada Lipskani 55? No. Okay. Oho. Mä katson oman järken vielä kerran, sit se oikein. Joo, mä varitaan näitä järkkää. Mutta onks meidän ylärivi valmiina? Ylärivi pitäis olla. Okei, noin niille puuttuu. Mä kaksi viimeistä. No ja? Thank you. Matkustakaa verta hyytämään linnoitukseen. Okei. Okay. We had it coming. Valmis. Sä nyt lähtee nyökyttelemään tossa noin ja jättää niinku... Tää on viikset aika. Jännät. Mä en usko mihinkään. Thank you. Näyttää siltä, että nyt ne niinku kolme ensimmäiset parit ovat jatkaneet, kunnes kukaan muu ois tullu. Kulosetti. Ei mainoksia. Tuolla on ainakin jotain käpeä tuolla. Hello, excuse me. Sorry, do you speak English? Yes. Soseua de Centura. You know it? Yes. How much money? Does it cost? Okay. About. Because we have about. Yeah. Yes, we have, but can you? Okay. And then? Yes. When we are there, yes, when we go there, yes.
So can you wait for 5 minutes and we come back with you? Is that okay? Aika törkeä taksikuski. Hello, hello. Could you take us to Strada Lipskani 55? Thank you. Thank you very much. No onneksi nyt. Strawberries. Some strawberries of the moon. Hänellä sit joku muistipeli päässä. Libraria kartu. Thank you. Tossa. Oho. Löytyy. Onko jalka vielä mukana? On. Vitsi, jos pitää mennä paljon portaita ylös ja alas. Niin. Ei, siis portaat mennä ihan ok. Okei. Okay. Tuu. Nyt meitä saavutetaan. Arkuusus. Me saadaan tää nopeasti tehtyä. Tää ei ole vaikea. Mhm. Katsotaan. On ihan sairaan huono muisti. Toivottavasti Mikolla on parempi muisti. Yes. Kusi silakki. Kusi lahti. Nyt me saatiin tulkki, joka auttaa. Ehkä hän nyt yritti soittaa jollekin, joka auttaa häntä kääntämään Suomesta sanan osoite. On the right track. Oh. Miten ne saa sit hänet ymmärtämään, että pitäisi jäädä odottamaan heitä? Huh. Ja se kirjoittaa itse tänne tää osoite, että taisi me löydettää sinne. 11 kilsaa kuulostaa miten tosi hyvältä. Ja siinä näyttää olevan joku linnoitus. Kohan tää on? Mitkä se näytti? Se näytti tänne ja sit sanoksi, että vasemmalle. Joo. On kiva, kun niillä on noin paikalliset musiikit siellä taustalla. Oliks meillä yhtään kudua? Oh! Siinä on se kuva! Yes. Ja tuolla on toi... Se on toi kirja! Tämä se on. Joo, no niin. Sitten, missä on tuomari? Mitä? Okei. No! Ei, rauhoittukaa pois nyt! Ai vitsi! Let me hug you. That was a good one. Täällä ollaan. Se on aika helppo. Menkää vaan useammin sinne kattoon. Jäbät. Okei, okay, yes. No kattokaa, ne antoi niinku vinkkejä, mitä kannattaa tehdä. Matkustakaa verta hyytävään linnoitukseen. Aika pelottavan kuulonen. Meidän on pakko löytää ihminen, joka puhuu englantia oikeesti. Hän lähtee renkaat vinkuen sieltä, me jäädään sinne. Mm. Ja sit niinku, eihän toi, hän ei tajua mitään. Oho. Mä teen tän nyt judgment callin. Joo. We can pay you and then we leave. Okei. Miksi eivät niinku käytä Google Translate hänen puhelimesta? That we have to go to this address and then he will wait for 5 minutes and we will come back. Thank you. Yes. Okei, no kyllä se soittaa sit sille Daamille. Mennään tähän. Siis mulla on sellainen tunne, että kyllä me niinku ollaan nyt puolen väli alapuolella ainakin. Sitten no ei. Urho Kekkonen! Noilla Suomi-fiilis autossa. Urho Kekkonen! Taitaa olla ikätoveri. Very big president. Very big. Mm-hmm. Kekkosesta. Hän puhuu Urho Kekkosesta, käytti paperikarttaa, joka oli niin kulunut. Meillä oli aamulla Ari Vatanen. Nyt meillä oli Ari Vatasen ison. Tää voi todella olla meidän turmio. Tää ei näytä sitä linnalta vielä. Tää ei näytä linnalta. Oi. Tää ei edes kestä niin kauan. Ei. Pitää vaan pysyä rauhallisena. Sitten kun pääsee alkuun. Jep. Elikkä tässä on, että etetään vasemmalle Michael Turner. Jere ja Grade oli ne tuli just alas ja ne sanoi, että olkaa tarkkoja ja ravatkaa. Ne sanoi vaan, että muistakaa, että saa ravata ja mehän ravattiin. Ja kyllähän tuossa kaikki muutkin ravasi, mutta se oli hyvä, että me ruvettiin heti siihen taktiikkaan. Laitaanko noin eka? Saadaanko nostaa nää mukaan tonne? Ei, tossa.
Pitääkö kirjat olla samoin päin? Varmaan. Okei. Okay. Aika fiksua. Replika. Mihin tähän tulee? Tuosta lähtien. Tässä koko tämä. Eihän siellä lukenut, että ei saa ottaa. Libraria Carturesti Carrusel. Thank you. Tossa. Mm-hmm. Tossa. Hi sir. We're trying to find Bateria 1-2 Soso de Centura. Thank you my friend. I love you. Yes. I love you. Tehtävä boksi. Okei, hyvä. Ratkaiskaa arkun arvoitus. Toisen ottaessa nukoset Kreivi Drakulan tyyliin. Oi hyi. Oma poika, Kreivi Drakula, on kiehtonut ihmisiä jo vuosisatojen ajan. Kaikkihan me tunnemme tuon kalpean ja viittaan pukeutuneen hahmon, joka päivänsä viettää arkussa ja öisin juo ihmisten verta. Tässä tehtävässä tiimien täytyy ratkaista Drakulan arvoitus. Toisen täytyy mennä lukittuun arkkuun pötköttelemään ja toisen täytyy saada ratkaistua koodilukon numeroyhdistelmä vapauttaakseen kaverinsa. Hyviä. Arkussa olevan kilpailijan tehtävä on etsiä arkusta kirjaimista koostuvia laskutoimituksia ja ulkopuolelle jäävän kilpailijan tehtävä on selvittää, mitä numeroita kirjaimet vastaavat. Mm-hmm. Laskutoimituksia on 5 ja kun tiimi saa koodilukon auki, tuomari antaa heille seuraavan vihjeen heti Dracula-shotin jälkeen. Okei. Okay. Joo, tehdään näin. Toivottavasti ei ole sitten semmoinen pienen paikan kammo. Siinä on tämmöisiä arkun paikkoja. Häh? Oho, et piti itse ottaa sen laatikon sinne. No niin, mä kantta kiinni ja... No niin. Sä sit toivottavasti löydät sieltä jotain. Okei, okay, mä... Sit kun sä annat mulle tehtävää, mä tuun backiin, mä huudan sitten, että älä huutele tyhjyydelle. Joo. Mä koitan repii tätä arkun kangasta, jos tästä löytyisi jotain. Okei, mä löysin jotain. Oh. Hyvä. Eka vihje on Y-T. Y-T. Mä käyn etsimästä. Anna mulle toinen vielä. X ja S. Ehkä miinus, ehkä plus. Mä oikein näe. Y-T. XS. Ja S. Oi. Niin, ja kun eivät saa käyttää muistiinpanoja. Sitten meillä on kaikki. Mr. Book kauppias. Okei. Okay. Oh. Okay. Oliko tämä näin päin? Eikö se oli toisinpäin? Niin. Hyvä, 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 hyvä. Okei. Okay. Nyt meillä on ihan loppu enää. Menee ihan sika hyvin. Kaksi Peteriä, kaksi IT:tä. Näin, tää oli väärinpäin. Mutti. Oli. Oli. Mä tiedän, että nyt on oikein. Check. Mm-hmm. Yes, yes, yes. Oh. Thank you. Thank you. Kiva. Oli kiva tehtävä. Oli, mutta mä oon ihan hengestynyt velki. Tuntuu, että päässä surisee. Meni johonkin ihan semmoseen tilaan, kun vaan luettelee noita Lost My Space, Culture Secret, ta. Mut sinne ne meni oikein. Uskomatonta. Se on kuule nyt arvaa, mitä se on. Se on Dracula-hommi. No se on niin arvasti. Silleen, että onks tätä kuin loppu? No, vähän semmonen fiilis, että mä oon väärässä paikassa, väärää aikaa. Vähän turhan kaukana sieltä, missä meidän pitäisi olla. Oikeasti mulla tulee vahvasti, mulla tulee niinku tunteet. No hei, älkää nyt. Et oo kyllä ihan viimeisinä, niin, että... No, ota pikku välifiilistely. Väliitkut. Ja sit katsotaan, minkälainen seikkailu vielä päästään tekemään tuohon loppuun. Eihän se noin paha oo. Mutta eihän ne tiedä tottaan toki. Missä on Y? Missä on Y? Ei löydy tätä Y:tä. Onko se U? Se on varmasti Y. Se on varmasti Y. Joo. Ja se
toinen merkki on varmasti miinus, eli X miinus S. Joo, mä tiesin, koska se on pakko, se on laskutoimitus, tuo järkevä numero. Sitten me joudutaan rullaa sen läpi kokonaan, kun meillä ei ole sitä Y:tä. Mutta seuraava laskutoimitus on... Eli toka oli X miinus S. Yes. Sitten seuraava on L miinus S. Okei. Okay. Ja viimeisenä on 13 miinus 11, joka on siis... Sano vielä kirjaimet. L miinus X. L miinus X. Meidän katsotaan tarkastaa tuonne noin 13 miinus 11. Oi, oi, oi. On se 13 miinus 11. En mä ole tyhmä, mutta mä oon vaan idiootti. No siellähän vaan sitten makoilee. Miten lukko avataan, jos koodi on oikein? On hyvä kysymysmerkki. Mä en tiedä mitään muuta kuin tää merkittää taulussa. Mutta ehkä koodi sitten ei ollut oikein. Tarkastaja. Tarkastaja. Älä viitsi. Ei oo tosikaan. No. Thank you. Okay. Mennäänkö tuossa oli se taksitolpa? Mennään siihen meidän taksitolpaan. Niin, eiks mennä? Mennään. Voi söpö. No, katso viikset. Ei tässä enää paljon annettavaa. Kyllä tässä niinku... Toivottavasti ei mitään aivopähkinöitä, jotain tosi fyysistä, sellaista niinku primitiivistä jotain. Matkustakaa verta hyytävään linnoitukseen. Ei enää. Ei enää linnoja. Ei enää linnoja. Moi. Operation Prostat. Okei. Me painetaan hiekkatietä sisään. Hän pysäyttää. Mulla on operoitu prostata eturauhassa. Mun pitää käydä tuon puskissa. Sitten painaa sinne. We would need to find that place, but we don't know where we are right now. Because he doesn't have an internet. Luojan kiitos. Siinä oli siis sille random pikkutielle oli pysähtynyt myös joku toinen auto. Ja mulla oli sen miehen puhelin kädessä. Ei toimi netti. Hän jakaa meille hotspotia, sanoi, että olette 400 metrin päässä, mutta meidän piti kuitenkin sit ajaa noin pitkä. Varmaan ärsyttävää. Mä kelaan nää vielä uudestaan nää kaikki 10 vaihtoehtoa tähän Y+T ja Y-T. Ei, se on täällä toisella puolella. Tää on asennettu väärin päin tää lukko tähän näin. No. X57X2. Mutta koska niitä, sitä Y:tä ei ole missään, niin se täytyy vaan todeta, että se on sama. Siis se oli väärinpäin se lukko. Ai voi. Tässä maalilinja täällä toisellakin puolella, mutta se ei ole se oikein. No joo, kuitenkin niinku aika nopeasti saivat sen tehtyä ton tehtävän. Kukaan muu ei juokse siellä nyt. Se on sitten Chin-Chin ja Pohjanmaan kautta. No onks toi jotain mehua nyt vaan? Thank you. Nyt on energia taas paina. Ei mitään hätää, bring it on. Lisää täski. Suunnatkaa Romanian kuninkaan Karol ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. Sieltä löydätte seuraavan vihjeenne. Never stop the madness. Yes! Our man! Number one! Vitsi, mikä meininki! No takas siellä, niinku ihan ykkösinä. Lennosta vai pitäis mennä suoraan tilaa? Kokeillaan vaan. Ade, sai! Saitko? Please, we pay you very good. Hey, good money. Okay, tuolla on liput. There. Go there. Yes, go there with the right. Yes. Täällä on kirje. Ei on! Siellä on arkoin paljon! Tienviin. Ratkaiskaa arkun arvoitus toisen ottaessa nokoset Kreivi Draculan tyyliin. Ei vittu ahdas paikka. Sä et halua mennä arkkuun. Oletettavasti. No riippuu, haluatko sä laskee? No. On se parempi, että Mehti menee arkkuun. Mä en vaan jaksa mennä juosta. Excuse me, coming through. Thank you. Hyvä Tiina, mehän jaksetaan. Tuolla on Mikko ja Mekko. Voi, jos on pitkät kävelyt. Onko paha? On aika paha. Koitetaan saa taksit nopeasti. Hello, sir. We need a lift. Can you give us one?
And we would need to go to Batteria 1 to 2. We have to be faster than them. Don't be like that. I heard you guys. Okay. No nyt se kilpailuhenki on vielä aika korkea. Joo, sillä oli bensa lopussa. Mä näin, kun se vilkuili vielä aikaisemmin sen bensaa, niin mä arvasin, että sillä on varmaan bensa loppumassa. Oi. Ihana. Tuo on niin ihana. Meniköhän se kakille? Paks näitä. Voi raukat. Okei, okay, tämmönen toinen. Hyvä, sit se on toi. Mä luulen, mä pistän sen tähän. Kumpi, Isabella? Muut joukkueet, en tiedä missä vaiheessa muut joukkueet on hävinnyt. Noni, we're ready for a check. Mm-hmm. Thank you. Miten multa tuntuu silleen, että toi oli kuitenkin aika helppo tehtävä? Tien viitta. Matkustakaa verta hyytävään linnoitukseen. Sitten toinen menee. Mä menen sinne. Hyi, että. Älä nyt. Saatanaa! Ärsyttää varmaan. Sisääntulo käytävästä ruumisarkku. Valittu arkku ei saa vaihtaa. Okei. Okay. S miinus T. S miinus T. Ihana kamera niinku okay, vinkkeli. Loving 13, S6. S-Y. Ja Corsair Car Oy. Hyvä, tämä on. Thank you. I see you right back. I see you in a minute. Kreivi Dracula, meikä lemppari. Lavoimen arkku. Tää on maailman ahdistavin tehtävä, mut joo, Broidi, me yritetään vapauttaa sut nopee. Neljäs numero on L miinus S. L. Loving 13. Eli se oli 13, eli 6, eli 7. Pistä vauhtia, Hanna. Mä en löytä mistä. Mitä muuta se voi olla? Hanna, please. Sä no mut rauhoitu, Metti. Onks se ollut jotain muuta kuin? Mitä sä etit? Mä etin nyt Y:tä, mä löysin sama. Aa, eli se on joku oikein hankala. Kattokaa alaspäin. Joo, siellä yes. Se vedä. Ei, mitä? This problem. Yeah. What? No computer. No computer. No. No engine? No gas? No gas. Yes. Here no, no gas? Yeah. Okay. Tää on tän kisan suola, ei tässä. Ei täältä itkeä. Toi on tosi harmi, koska se ei oo niistä kiinni. Hello. Max 170. And you wait there. We go. You wait. And then we come back. Okay. Mm-hmm. Otapa. Eli ensimmäinen oli S miinus Y. Joo, niin jos se on, Y on ykkönen, niin se on vitonen eka. Ja toka vika on ykkönen. Anteeksi, mä oon vähän hidas näin. Hei, tää aukes. Oho. Se vaan arvas vähän. Mitä jos Y pitää vaan niinku sit selvittää? Okei, okay, no kokeillaan niin. No niin, kuuntele nyt mua. Joo. Kokeile 6. 6. Onko siellä oikein 6? Hii. Oi. Hei. Mhm. Kiva, nyt ne on takas siinä toisessa sijassa. Entä kut? Thank you. Thank you. Suunnatkaa Romanian kuninkaan Karol ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. Sieltä löydätte seuraava vihjeenne. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Voi! Karol Romane, Arenele Romane. No, ton se ties. Let's go, let's go! Hyvä! And stop, maybe here. Siellä laittaa. Oh, okei. Lanka vai neula? Kiertotie. Lanka vai neula? Yes. Lankatehtävässä tiimien täytyy kehrätä lankaa villarepeleestä käyttäen tämmöstä puista värttinää. Tää on perinteinen metodi eikä välttämättä niin helppoa kuin miltä näyttää. Ja sitten kun tiimi on saanut lankaa tarpeeksi, he saavat seuraavan vihjeen. Neulatehtävässä molempien tiimin jäsenten tulee valmistaa perinteinen romanialainen kirjontatyö. Tehtävä ei ole kauhean helppo ja
ristipistohommissa pitää olla tosi tarkkana, miten yksikin virhe tässä kuviossa johtaa koko kuvion purkamiseen ja alusta aloittamiseen. Ja vasta, no ei. Kun tuomari on tyytyväinen työn jälkeen, hän antaa tiimille seuraavan vihjeen. Okei, en tekisi tota. Tämä varmaan tarkkuutta. Tämä voi olla vaikea. Niin. Tässä tarkkuuteen. Ehkä mennään neule. No niillähän oli kuitenkin hyvä se, kun ne kirjoitti ne sävelet. Ah, tossa joo. Okei. Tää olikin lähellä. Ne on molemmille omat. Okei, se on varmaan kumpikin tekee. Mutta ei se ollut niin iso se kuvio, että... Se lähtee varmaan takaa. Tää on tää bäkkäri. En ole koskaan tehnyt ristipistoa. En mäkään, enkä aio tehdä enää uudestaan. Mä mielen ihan ala-asta. Tää on tämmönen traumakokoelma tää päivä. Tää on traumakokoelma. No niillä on paljon traumaa. Meillä oli yksi semmoinen tyttö meidän luokalla, joka oli hyvä käsitöissä. Se aina pujotti näitä poikien lankoja paikalle. Sitten se oli se, kun se oli pannut sen langan suuhun, niin jengi imistä lankaa sen jälkeen, kun se oli sen suussa. Kun... Aika creepy. Se on vähän kuin olisi pussannut. Juu. Siis, nyt sä kerrot tommosia creep storyja vielä. 11, miinus 4, 7, 4 plus 0. Ja sitten siis se viimeinen. 13. Yes. Mhm. Yes. Sä oot loistava. Sä oot niin loistava. No nyt kun ne tulee sinne kiertotiehelle, niin Metin pitäisi tehdä tehtävän nyt. Metti. Thank you so much. Yes. Matkustakaa taksilla puistoon, osoite. Arenele Romane, Varsinkaro, let's go. Thank you, my friend, James Bond. Thank you! James Bond. Täällä on vielä monta kuorta. Meillä James Bond oli ihan liekeä. Se ei haittaa, vaikka se kävi kakilla. Ei haittaa. Vaikka se kävi kakilla. We're coming. We go to Arenele. What? You know? You know? Mitä? Mä en enää pysty. No, rauhoituu. Me ollaan semmoista, tää on elämän sairaanpäivä. Tää on elämän sairaanpäivä. Mä luulen Pake, että se homma tulee se, että sulla on vaikea löytää niitä symboleita ja niin. Numeroita. Mulla on vaan ihan myyrän näkö. Tämä Erä. Oi. Ai niin, on tuolla. Hyi vitsi. Tää on ihan hirveä tehtävä. No ei se niin hirveä. Oho. Ratkaiskaa arkun arvoitus toisen ottaessa nokoset. Kreivi Drakulan tyyliin. Tämä on varmaan minun otettava nokos. Missä nyt pitää mennä vissiin arkkuun makaamaan? Hyvä Tiina. Toivottavasti hän muistaa silmälasit sinne. Hmm? Jos minä menisin, niin mä ehkä tekisin sen laskemisen. Ade, mä tuun ihan lähelle, että mä en jo. Kuule sua kauhean hyvin. Okei. Okay. Puhu aika kovaa. Okei. Okay. Okei. Okay. No. Ylhäältä alaspäin. Joo. Tää lukee L miinus S. Joo. Mä lähettiin. Tsemppii. Mm-hmm. Tää tulee joku Dracula koht safkaa meitsi jostain puun takaa. No se olisi hauskaa, jos tulisi jostain vähän niinku säikyttää niitä silloin tällöin. Missä Y on? Ai Y's on tehty näin vaikee. Y. Miten kukaan ei löydä Miksi sitä? Eka joka löysi. Yes! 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 Yrti piilottaa se mulle. Yes! Onko siinä? Joo. Pitkä matikka, what's up? Yeah. Rudy. Mm-hmm. Ui. Hyvä jätkät, hyvä jätkät! Cheers. Cheers. Hyvä fiilikset ainakin. Tien viitta. Suunnatkaa Romanian kuninkaan Karol ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. No niin, mennään. Pystytkö kantaa oikeasti? No en minä, en tiedä, pitää kokeilla. On meikka sit aika painava. Silleen for real. Onnistuuko? Joo. Voi raukkis. Tämä oli väärinpäin, onneksi mä hiffasin. Se oli 7. Joo.
Mikä on seuraava? Mä pidän mielessä seuraavan. X miinus Y. X miinus Y. Mhm. X miinus Y. X miinus Y. Y. X miinus Y on 4. Okei, siinä on liput. Okei. Täydellistä. We can go here. No ja saapa nähdä, mitä noi nyt valitsee. Neula, valmistakaa mallin mukainen romanialainen ristipistotyö. Oot sitä mieltä? Olisit sitä mieltä. Neula, mennään. Jenna killer! Jenna, Jenna. Ai niin, mut nyt mä olin niin tyhmä. Kiertotiessähän ei tarvi valita, että kuka sen tekee. Okay. Tosissaan mä en osaa ristipistää. Yes. Perfect, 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 perfect. Ristipisto on viimeksi tehnyt yläasteella. Mikä on lepere? Se on varmaan joku semmonen massa vaan sitä villaa ja sitten pitää tehdä sitä kerää siitä. No otetaanko toi kehrääminen? Okay. Jos se niinku pyöritetään. Voi olla, että se menee ehkä nopeammin. Lanka. Vaihdetaan, jos tää tuntuu vaikealta, niin mennään sit heti tohon toiseen. Hän vaan tolleen pyörittää. Mikä tää on? Ei mulla ole mitään hajua. Voisiko se olla jotenkin? Laittakaa päälle. Oo. Sitten tää irti. Miten se ottaa sitä joo? Sitten sä lähet vaan kiertään sitä. Eli se ottaa aina pikkusen. Ja sit se laittaa sen jotenkin silleen siihen nuppiin. Niin kun pyöritä sitä vähän näin. Ja sit laitat tohon nuppiin. Hyvä, mulla on jo kaksi. Tää menee nopeasti. Se oli piilotettu. Siinä oli pikku kompa. Sä oot ihan boss. Kato, se on auki. Pikku kompa. Mä en olisi oikeasti kestänyt tuo hirveän kauan. Siinä on meidän. There. Yes. Wait here, wait here. Wait here, wait here. Oi, se on meri. Oh, ostapa se tää oikeesti. Mitä tää on? Thank you! Thank you so much! Thank you! Ei uskalla halata. Thank you. Ei uskalla halata. Mä en mene arkkuun. Että jos ei, niin sit se on 2 tunnin aikasakko. Mä ymmärrän täysin. Mä mietin, että voinko mä mennä. Niin mieti rauhassa sitä. Jos mä menen sinne, niin mä en pääse sieltä enää pois ennen kuin se on. Joo. Mä en tiedä, miten mä reagoin. Oota. Ota, mä koitan. Mä menen tähän nyt näin. Joo. Mä haluaisin tietää, että jos mä menen sinne, niin pääsen, onko mulla mitään mahdollista päästä sieltä pois, jos mä saan paniikkikohtauksen. Täällä siis voi kestää ihan kauan, tai sit se voi aika nopeasti ohi. Mutta menkää ja kysykää muilta. Tulee. Mä oon valmis menemään koittamaan sitä arkkua. Mä okay. Miksi mä sanon näin. Mut hyvä on. Mä en ole koskaan ollut arkkua. Oota. Okei. Okay. Mä tiedän, että mä pääsen pois sieltä. Mä tiedän, että mä pääsen näin pois. Tsemppii. Rauhoitu. Simppelin kautta. Tsemppii. Hermot. Hyvät okay. Hermot vaan. Hei, se on simppelimpi, mitä luulette. Okay. Joo, ei puhuta vielä täällä mitään, ettei tule mitään vihjeitä, mitkä sotkee pää. Nyt Jumalan kautta. Maaliin ja suunnatkaa Romanian kuninkaan Karol ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. Sieltä löydätte seuraavan vihjeen. Ei tää voi oikeesti enää olla totta. Miten tää voi jatkuu vielä? Okei, okay, mennään. Kyllytääks tolta? Okay. Sen kepin pitäisi pyörittää se lanka jotenkin. Mä en ymmärrä tota. Mut se ei niinku... Ristipistotyö onko nyt ehkä... Joo. Meidän pitää vaihtaa. Sorry, it's too hard. We don't know how to do it. We have to go try the other one. I'm so sorry. Jaha. No nythän ei tiedä, kuinka kauan ne oli siellä, mutta tuntuu kyllä, että ne antoi periksi aika nopeesti. Mettiä, Hanna. Tuli nyt vasta. Tuli nyt vasta. Oh, yeah. What? Hei. Tässä on se. Hello. Pitääks olla just tossa kohdassa? Ei varmaan. Ei varmaan just. Tien about. Okei, okay, eli sä teet tuon pään, niin alko sä tästä. Solvi sä omassa. Joo. Hyvä, mennään näette. Varmaan ne teki oikein. Joo.
mä uskon, että mä olen tällä hetkellä johdossa. Nyt näyttää siltä meidän... Meidän pahimmat kilpakumppanit istuu tossa ja pistelee menemään. Ja me pistellään seuraavaksi eteenpäin. Tien viitta. Kerätkää viimeiset voiman rippeen ja suunnatkaa kansantalolle. Muistakaa, viimeinen pari on vaarassa pudota. Okei. Romanian parlamenttitalo Casa Poporului on Bukarestin suurin nähtävyys. Ihan kirjaimellisesti. Diktaattori Nicolae Ceaușescu rakennuttama jättimäinen palatsi oli valmistuessaan maailman toiseksi suurin rakennus heti Yhdysvaltain Pentagonin jälkeen. Oho. Ja tänne yli 1000 huoneen palatsille Amazing Race Suomi-tiimien tulee löytää nyt tiensä. Ja luonnollisesti mitä pikemmin, sen parempi. Mm-hmm. Se on toi yksi perkeleen tori taas. Sinne me mennään itkemään. Ja taksia ei tule. Jes, super. Lanka vai neula? Mennäänkö me neulaa? Noiki on tuolla. Mennään tuohon. Mennään tuohon. Hei. No niin, mä otan. Mulla on ihan sama. No niin, mä otan. No niin. Tää on ompelu, tää on helppoa. Mä teen pelkästään tän. Jep. Ei toi tunnu niin vaikealta. Oikeesti. Eti vaan. Kyllä se löytyy. Älä. Tossa se on. Mä näen sen koko ajan. Tossa. X-S. X-S, sano vielä kolmas. L-S. Nauti olostasi hetki aikaa. Nautin. Y-kirjan. Niin, se Y on kyllä kompa siellä. Sen pitää olla yksi numero, koska siinä on ne 5 numeroa. Löysitkö se Y:n? En! Nyt Mikko, tehdään tää kimpas. Joo, Y. Tuollahan noita. Tänne joo, ei saa varmaan. Ei saa mennä. Ja mä... Mm-hmm. Tossa sitä apua, kun mä katson tätä. Tässä Mikko. Missä? Tossa. No hyvä, kattokaa. Oh, hyvä. Niin kiitos, hauskaa, kun ne vähän pystyy tekemään yhteistyötä. Missä? Auki. Vau. Yes, hyvä Mikko. Hyvä Mikko. Ota tukea vaan. Voi raukkaa. Okay. Yes, hyvä Tiina. Juhuu. Sitten vaan sotit naamari. Ai niin. Vertahan siellä juu. No se kolautetaan sitten. Joo. Yköisellä. Noniin, Leija silmiä. Yes, goodbye. Hei hei. Hei. Älä ajattele mua. En. Ajattele. En. Loistavaa aivoa. Teemo ajattelee sua. Kerronko mä yksi kerrallaan symbolin? Okei, sano se mulle se ensimmäinen. T+S. T+S, okei. Mä käyn hakeen ne. Mut varmaan se vähän auttaa, kun sulla on jotain niinku tekemistä, että sun pitää tehdä kyllä tehtävä, eikä vaan makoilla siellä. Thank you. Tää oli siis loppujen lopuksi ihan helppo. No, ei se mulla ollut mitään, kun makasin ruumisarkussa. Suudatkaa Romanian kuninkaan Karolle ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. Sieltä löydätte seuraavan vihje. No niin, sinne mennään. Hei. Cheers, hei, mate. Ching, ching. Oh. Oi. Very good. Okay, great. En tiedä, miksi, mutta taas tää niinku tuntuu silleen, että tää jakso on mennyt tosi nopeesti. Ei, mutta oli tosi hieno. Joo. Aika kolkko kämppähän sillä tossa on, että tota... En mä tiedä, mahtuu paljon kamuja, mutta istumapaikat se mihin sitten pikkasen pitäisi siivota. Pikkusen pitäisi ehkä siivota. Suunnatkaa Romanian kuninkaan Karol ensimmäisen mukaan nimettyyn puistoon. Sieltä löydätte seuraavan vihjeenne. Karolin nimisen puistoon. Niin pitää muistaa, että ne on niinku nyt tehnyt ton, tän etapin koko päivän. Ennen. And that taxi is the one that we have to be faster. Taxi! Hey, taxi! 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 Mm-hmm. Hyvä merkki. Mitä rahat riittää? We're going here. Casa Poporului. Onko varma, ettei toi tuplalanka? Toi näyttää tosi kapealta toi. Perkele, jos me joudutaan tekemään tää kaikki uudestaan. Mm. Thank you.
No joo. Oi, kun ne hämää koko ajan noi. Me tyypit. Oi, kerätkää viimeiset voimarippeen ja suunnatkaa kansantalolle. Onneksi on tullut tehtävä. Hello, are you free? Yes, but just a moment. Wait. Kaisa, Papa Ruuli. I know the tree. Joo, okei. No, kun ne on kuitenkin pysynyt samassa kaupungissa, niin ehkä siksi se tuntuu vähän siltä, että on mennyt nopeasti. Lea. Joo. X miinus S on 5. 6, 7, 5. Sun pitää Karna itsekin muistaa, että tää on hirveen vaikeeta keskustella. Joo. 6, 7, 5. Joo. Sitten Y, niin kuin Yrjö, plus T, niin kuin Toni. Kiitos, plus. Plus. Stop here. Yeah. Perfect. This is perfect. Thank you so much. Maaliin pitäis mennä, niin mehän mennään. Mennään niin maaliin sit. Mennään sit vastahakoisesti. Jaa, Volt-tyypit. On se kyllä iso paikka. Tervetuloa! Minkäslainen homma? Mä ollaan johdossa. Se on aivan oikein! Yeah. Onneksi olkoon, kaverit. Tämän hienon suorituksen johdosta Sokos Hotel Koli haluaa palkita teidät vielä lahjakortilla. Pääset lomailemaan, jos tuntuu siltä, että haluaa vielä jakaa hotellihuoneen broidin kanssa tämän jälkeen. Tapauksessa hieno palkinto on teidän. Onneksi olkoon. Nyt ei tule enää etappeja tällä päivänä. Mä otin sen, että Heikki, come on, anna meille kolmas, anna meille triple mega etappi. Ei lähde. Nyt ei homma ajaa kierrokset alas vaan ja yrittää saada pikkasen unta ja sit jatketaan. Näin tehdään. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Johtaminen on aika siistiä. Oi. Pitäisikö ihan niinku tuulettaa? Pitäisikö ihan tää? Joo. Okei, varmaan sit huomenna ne lähtee jonnekin muualle. 9. 6, 7, 5, 4, 9. 6, 7, 5, 4, 9. Auki! Hyvää! Minä jännitti vaan, koska aina mitä se mulle muistuttaa on se, että joku pitää peitoalla eikä päästä pois. Ja se on aivan siis se pahinta, mitä mä tiedän. Mutta sitten kyllä mä siellä sitten kestin ja Karla oli sitä paitsi tosi nopea. Mm. No nyt pitäisi nopeasti vaan kerätä siihen seuraavaa tehtävää. Thank you. Matkustakaa taksilla puistoon. Osoite on Arenelle Romane Parkul Karol. Joo. Hello! We'll meet again! As I'm so sorry, but the Finnish accent. Driver toi Miko ja Meikan taksi. Kato. Apua! Me mentiin nyt niitten ohi. Se on auringonlasku, Miko, mut näätti, kun se nousi ja nythän se laskee, ettei muuta kuin jeppistä joo. Mm. Siellä! Stop. Voi kivaa! Nyt saa päivä loppuun! Hei, please! Tervetuloa etapin päätepisteelle! Kiitos Heikki! Salut! Mites teillä on päivä mennyt? Yhtä vuoristorata. Mhm. Toi ristipistäminen tähän loppuun oli niinku kiva ja rauhallinen, kyllä, koska siihen on asti... Hyvä. Crazy day. Monen siitä ootte? Ollaan toki. Me ollaan kakkosia. Joo. Totta, täysin oikeassa. Onneksi olkoon. Kiitos. Edelleen tiukasti kärkikahinoissa. Mm-hmm. Voi kivaa. Ainakin mä tykkään näitten tiimistä. Yes, here we are. Mä otan repun. Joo. Nyt sä sanot tahin ja sitä mennään. Tuossa on nuoli. Miltä tuntuu? Pahalta. Tuntuu. Toivottavasti hän saa sit nukkua rauhassa. Vitsi, siellä on vielä tehtävä. Perse. Perse. Kolme. Lanka, kerätkää käsin villalankaa leperistä. Tosi vaikee. Mm. Valmistakaa mallin mukainen romanialainen ristipistotyö. Neula. Yes. Toivottavasti tää on semmoista ristipistoa, kun ne mitä mä oon tottunut tekemään. Aattele. Mut kattokaa, ihanaa, että Mikko oikeesti kantaa sen toisen laukun. Hei, täällä on Mettiä, Hanna. Mitä hittoa?
Raukka. Ei Miikka pysty mitenkään. Ja kauheata. Arnelli Romani? Niillä on, se varmaan tekee. Okei, wait. Arnelli Romani. Älä. Älä. Mä luulin, että ne oli ihan niin kuin jossain hukassa nyt. Flagi. Ei luoja. Antti. Yes. Yes, kierto tie, let's go. Niin. Mennäks? Ristipisto voisi mennä jotenkin. Kumpi sul tuli eka? No, neula. Mennään sinne. Yes. Mm-hmm. Kukaan ei halua sitä lankaa tehdä. Okei, me ollaan tokavikoit. Harmi, että ne on nyt tehnyt tosi monta paikkaa kertoo sinne. Neula. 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 Ehkä on niin, että viimeinen joukkue ei mahu tekemään. Otan näin, ota se. Yes. Kato, pisteet on täynnä. Niin. Tinnin meni just tuosta meidän ohi. Kävelin tuohon, kun me luettiin ohjeita. Nyt pitää vaan pysyä pakkakasassa. Me saadaan ottaa, että kun tässä olisi valmis. Ei, menkää tekee. Mä en kyllä odottaisi. Teitkö solmuun siihen? Joo. Oho. Kyllä niillä varmaan oikein on. Yes, yes, yes. Paikka vapautu. Thank you. Se tarkoittaa se, että sit viimeinen tiimi ei pääse sinne. Niin, on kyllä. On. Me ollaan valmiita näkee Heikin kasvot. Kerätkää viimeiset voiman rippeenne ja suunnatkaa kansantalolle. Nyt mennään! Anna nyt, fokus. Hello. How are you? Sorry, sexy. Okay. Your team. Okay. Oh, maybe this long. It's gonna be a long way until they come back. Many hours? Älkää! Are you gonna wait? I'm waiting for many hours. Okay, good. Oi, tosta mä en tykännyt kans. Ne yritti oikeesti napata niitten taksiin. Mä tiedän, kun täällä hermostuu. Täällä hermostuu. Please. Mä haluan auttaa sua. Ristiin, yksi alas ja toiseen ristiin. Sit mä pääsen eteenpäin. Eli sä menet eteenpäin, yksi taakse ja eteenpäin. Sinne. Ja sit ristiin. Kiitos, veljeni. Sä oot äitisi poika. Moi. Onpa ihanaa tehdä ristipistoa pitkästä aikaa. Voi vitsi, tässä mä rentoon. Mitä pojat tykkää ristipistoista? Tää on mun mielestä kiva. Oon tehnyt käsityötä aika paljon, niin tää on kyllä ihan hauskaa. Mä oon tehnyt tätä. Sä oot tehnyt tätä? Joo, mä teen mun faijallekin joululahes kerran ristipistoa. Älä. Listu tekee mullekin tää. Mikko, miten mun? Että musta on ihanaa, että tää tehtävä tulee. Tiiä on minusta. Mä olen niin tyytyväinen. Mä olen niin onnellinen. Okei. Alles good? Neula, lanka. Mitä eihän täällä ees nää enää mitään. Kiertotie on täynnä, eli neula on täynnä. Meidän on pakko ottaa lanka. Asia selvä. Mm-hmm. Kehrätkää käsin villalankaa lepereestä. No ehkä noin sit osaa sen nopeesti tehdä. Okay. I'm not sure. Nyt näytetään. Okei. Okay. You put that there. Joo, mä tajuan. Joo. Yes. Mielestäni toi ei oo niinku mikään vaikea tehtävä. Taksi! Please, taksi! Hi. Hi. Hello. Are you free? Yes, we can pay. Pasa. For Burri Dada, you 100 leave. 100? No. Maksetaan. Mitä meillä on? Yes, it's okay. Siis me maksetaan joku niinku triplas. Hyi, mikä scammeri. Oi. Yes, we pay you half and then when you are Casa Populara, other half. Okay, please. So this is the half and then you get another half when we are Casa Populara. Okay? Yes, here's another, but we have to be there. No parla inglese. Ah. Hyi. Here, you can stop here. Okay, this is good. Okay, thank you. Oi, ärsyttävää. Niillä on kyllä ollut vähän epäonna noiden taksikuskien kanssa. Oho, etukäteen pistää.
Nyt alkaa olla pimeetä. Salut! Salut, salut! Tervetuloa! Nelos etapin päätepisteelle. Kiitos, kiitos. Te olette siellä kolme. Noniin. Mieluummin se kuin kohtaan. Nyt jos sä kaivat kirjekuoren jostain. Ei kukaan jaksa, kaikki haluaa mennä nukkumaan. Mikään sadistisentään ole. Mä olin vaan niin tyytyväinen siihen, että meidän etappi loppuu et, ja ollaan mukana kisassa. Kun mä olin tosiaan aikaisemmin tänään varma, että et kotiin lähdetään, niin mä olin tyytyväinen ihan mihin vaan. Joten tää kolmossia oli niin kuin parempi kuin olisin voinut kuvitella. Tämmönen olisi oikeesti terapeuttista, jos niin arjessa joskus tekis. Tämmönen pitäisi olla tuolla niinku vapaapäivillä, että sais vähän... Teki tekisit sä tätä? En. No yes. Näin. Ei mulla kestä enää kauan, tää on ihan... Mulla ei enää montaakaan. Kyllä mulla on vahva luotto, että me tehdään tää nyt eka valmis. Mä luotan G nyt survoista neulaa siinä. Mutta kyllä toi Mikko tuossa vieras on pelottava äijä. YKK4. Pelottava äijä. Oli! Kato, rakas veliseni! Nyt sun ei tarvitse tehdä kun nää väkäsi. Anne Ilva ihan, että mitä mä teen. Oi. Joo, mulla on 75 settiä. Onko? No mä yritän kanssa nyt sitten. Joo. Mähän saan tän saman takaisin sitten ja se voi jatkaa vaan, jos se ei oo. Kyllä. No niin, nyt kokeillaan. Ja missä on 75? Onko se tuossa tää mittaa varmaan 75? Tässä on 75. On! Oh, yes. Yeah. Yes. Niin, yes. Ei se kestänyt kauan. Thank you. Oi, thank you. Ja noi lähti! Yes! Thank you. Grazie, win. Yes, yes. Wow! Oho! Tehkää viimeiset voiman rippenä suratkaa kansantalolle. Muistakaa, viimeinen pari on vaarassa pudota. Okei, ei, tosta mä tykkään. Kukaan ei halunnut mennä tekemään sitä lankaa, vaikka mä olin ihan satavarma siinä, että sekin menee aika nopeasti, kun siellä sä vaan vähän twinnaat sitä. Uhuu, peukut ylös teille, naiset. Okei, so. Ai, Mikko ja Meikka on valmiit. Yes. Se ei haittaa. Oi. Koppi meitä vähän vaikea nähdä. Se on kyllä kovin. Yeah. Voi ei, musta tuntuu niin, yes, että hyvä, ehkä Aden tiimi hyvä, on vähän vaarassa. Tämä oli tosi hyvin osulapaa. Mä olen, ihan, siis mä olen harrastanut ristipistoja. Mä teen niitä ihan omaksi ilokseni himoissa ja tykkään tehdä. Kerätkää viimeiset voiman rippeenne ja suunnatkaa kansantalolle. Muistakaa, viimeinen pari on vaarassa pudota. Mikä ihme polovessa kiusoo? Älä rikosta ja alkaa nyt enempää. Joo. Vitsi, mikä matka pitää nyt vielä vetää. Moi. Miten tämä pysyy rauhallisena? Sitten jos me ollaan tässä vikoin, niin me ollaan vikoin, tiedätkö? Tsemppi, jätkät. No, oli sitten vaan mennyt tekemään sitä lankaa, eikä odottaa. No joo. Hyvä vaan. Thank you. Thank you. Hyvä. Äijä, nouse ylös, me juostaan. Nyt me juostaan. Anna mennä. Super. Thank you. Thank you. Näytä niille. Beautiful. You're beautiful. Näytä niille kaikille. Yes. God bless your soul. Mä oon niin väsynyt, mutta samaan aikaan niin onnellinen. Bad boys for life. Just näin. Voi raukka. Suunnatkaa kansantalolle. Muistakaa, viimeinen pari on paras pudota. Yes. Mä olen tuolla mahdollisimman ripeä. Hyvä, Tiina. Ja kun nää sais pitää. Mitä sä teet siellä? Polttaa niitä. What the fuck? Tunnistaa näitä, mikä näistä. Jotain tapahtui tässä talossa just. On tää kyllä aikamoista. Jos nyt tämmösen päivän jälkeen tiputtais, niin siis me ollaan kyllä oikeesti annettu kaikkemme, mutta... Hello! Hi! Okei. Okei. Ja sit niitten piti ottaa koko pois. Jos tilaisivat meille taksin. Joo. Order taxi here. Cash. No niin, cash.
Hyvä. Thank you. Thank you. And is it in front of here? Yes. Okay. Thank you. Tässä on meillä nyt aikaa. Tehdäänkö vaikka ristikoita? Koita, Kevin. Koita, tossa tulee. Aina voi koittaa. Yes. Aha. Want to go to the parliament? Good. Super. Yes. Casa Poporui, you know? Casa Poporui. Yes. Yes. Okay. Yes. Could you take us to Ceaușescu Palace People House? Si. Okay. Mhm. Oi oi oi. Yes, continue. Let me see. Oh, no. Yes, oh. Yes, it's there. Yes. No ja. Siinä ne on. No niin. Hyvä. Yes. Yes. Okei, okay, meillä on kaikki. Thank you. Let's go. Thank you. Super. Thank you. No niin, saa mennä, saa mennä. Tämä. Oh, come on, vamos. Okei. Okay. Vitsi kun lähellä. Tervetuloa neljännen etapin päätepisteelle. Kiitos Heikki, kiitos. Kiva nähdä sua. Kundit on sun matolle vähän ennen teitä, mutta lähestulkoon yhtä aikaa. Grade näyttää kypsältä. Mikä meininki? Ollut pitkä päivä. Ei niinku mitenkään, että jos ois ollut jotenkin fyysisesti superrankkaa tai mitä. Ollut vaan pitkä päivä. Ymmärrän. Naista, te ootte silleen niinku virkeimmän oloisia. Ollaan taas tässä. Joo. Eiks teidän loppu patterit ei, missään vaiheessa? Varmaan ne tietää, että ne ei oo viimeisiä nyt. Te ootte nelosia, te ootte vitosia. Kyllä. Hienoa suorittamista. Kyllä. Onneks se onko? Voi ihanat fiilikset, voi. Ihan törkeä. Tämä päivä oli uuvuttava henkisesti. Jos tunteet menee ylös alas, niin tänään on niinku mennyt ylös siksakkiin sivulle. Kaikkiin suuntiin. Meitä on koeteltu. Mm-hmm. Onhan se siis todella erikoista, että me ollaan viidensiä. Ei sitä voi käsittää. Jonkun on pitänyt mokata. Miten pahasti ne on mokannut, kun koko puisto oli aivan hiljainen, ei neulastakaan kuulunut neulaosastolta. No, mokannut ja mokannut, mutta se kestää kauemmin tehdä se tehtävä. 1, 2, 3. Joo. Se on Sale toi. No tässä pois. Se oli Sale. Se on Sale se. Mennään. Nyt on kyllä paha, kun ei näe. Hello. Hello. Mä niin väsynyt. Tää on hyvä. Värjät. Yes. Oi, oi, oi. Oh, poikki. Hyvä. Thank you very much. Thank you so much. Yes. Se oli se hyvä. Taksi. Okay, correct. Okay, thank you so much. Tuntuu silleen, että ne on kyllä istunut siellä tosi pitkään nyt. Mä oon valmis. Nyt mä tarvii vähän. Mä yhdistän sen tonne. Joo. Okei. Siellä on vihreä. Mennään siellä missä? Nyt hyvä. Let's go. No nyt mennään sen jalan eholla. Ei tässä voi mitään muuta. Joo. Jos siellä joutuu juoksemaan, niin nyt on kova paikka. No sit mennään sen, mitä pystytään menemään. Jos ei pysty juoksemaan, mm-hmm. ei juosta. Jos tullaan viimeiseksi, niin aivan sama. Hello, how are you? No, ei ne tuu viimeiseksi. Noi ehkä tulee. Thank you very much. Mikä tuo? Tää on ihan sairaspäivä. Aivan sairaspäivä siis. Jos me tämmösen päivän jälkeen tiputtais, niin... Ei haittaa. Me ollaan nyt kaikkea. No, mutta sitten hop, matkaan. Kerätkää viimeiset voimarippeen ja suunnatkaa kansantalolle. Muistakaa, viimeinen pari on vaarassa pudota. Ihan oikeasti. Nyt pitää vaan jaksaa vikat. Mä en tiedä miksi, mutta tuntuu silleen, että ehkä ei viimeinen pari tipukkaan. Koska ne tippu jo viime jaksossa. Vaikka tää on superetappi. Okei. Luotetaan siihen, että se on. Älä itke, Tini. Yes, here is good. Very good. Yes, here is good. You were right. Thank you. Sorry. Thank you. Sorry for...
Oi! Miten ne löysi ennen? Oi! Onko ollut tiukkaa? On! No. Eikö mä oon niin poinkia ylpeä, kun me ollaan syöty kaikkien paskaa? Tinni! Tää kammottavaa, mut siis mä oon vaan niin ylpeä meistä, kun mä ajattelin, että jos sä vielä... Tai mä en sano mitään, kun esiin. Et vedä mitään kirkkoa sieltä takataan. En mä vedä, mä lupaan. Okei, jes, hyvä. On ollut emotionaalisesti varmaan aika iso päivä. Tässä on ollut joo, tänään aika paljon kaikenlaista. Mm-hmm. Nyt kuitenkin te olette saapuneet tälle etapin päätepisteelle. Kuuden sinä! Oh yes! Te olette mukana aivan pelissä! Joo. Nyt on jännä tilanne, kuka tulee seuraavaksi. Äärimmäisen hyvä. Jees! Kamu! Samoin alpea susta. No? Nyt jännittää vähän. Ui. Moikka! Moi! No moi! Tervetuloa nelosetapin päätepisteelle. Miten teillä menee? No, päivähän meni ihan tosi hyvin. Parannettiin sijoitusta monta pykälätä ja... Välillä mentiin vähän ylös, sitten vähän alas, sitten taas ylös ja nyt ollaan jossain. Miten sun jalka voi? No huonosti. Tää on rasitusvamma. Ja sit se vaan niinku päivän mittaan on tässä kippeytynyt niin paljon, että ei tällä taita nyt sitten jatkoon matko. Vanha polovi ei kestänyt tätä leikkiä, että on kippeä, ei kärsi. Ehkä ne seisoo siellä kunnes Adeline ja Paulus tulee. Saapa nähdä. Joo. Tervetuloa myös teille. Hei, seisokohan siellä yksi äsken? Läpi teidän juttuja vähän. Ei seisonut. Ja sen verran mä tiedän nyt teille kertoa, että Mikko ja Meikka on sijoittunut seitsemänneksi. Ei, mulla on Mikko. Se tarkoittaa sitä, että te olette pari numero 8. Miksi mulla on vedetty hyvin silti? Eli viimeinen pari. Mulla on vedetty silti hyvin. Joo. Ja superetapin jälkeen 8. sijoittunut tällä kertaa jatkaa kisassa. Mä tiesin. Oh, tuntui silleen, että ne on tehnyt niin hyvää työtä ja kun just tippui yksi tässä keskellä. Niin... Voi, mä oon niin iloinen niiden puolesta. Tilanne nyt on sitten semmonen tällä hetkellä, että lääkintöhenkilö on sitä mieltä, että tällä polvella ei kuleta. Voi ei. Lähti niin vähän oikein vauhtiin. Tää oli tosi kiva päivä ja hyvä päivä. Mä olen kans ihan älyttömän onnellinen, Meikka, että lähdit mukaan. En olisi kenenkään muun kanssa voinut kuvitella tämmöstä reissua. Tää oli ihan älyttömän kiva yhteinen kokemus. Mä olen ihan ainakin super onnellinen siitä, että tän reissun myötä musta tuntuu, että mä oon saanut 20 uutta ystävää. Moi. Ja harmi, että niinku tommosen takia pitää putoa. Mut ymmärrän, eihän pysty liikkuu ja juosta. Samoin. Tuletkaan Bogotaan, Kolumbian pääkaupunki! Bogotaan! Saavestunnista? Si. Yes! Rapido, rapido! Tettoranti! Tettoral! Mä menisin saada turpaa. Mä en kykene täällä. Say it one again to me! Saisko olla? Oi. Ei hitsit, eli Kolumbiaan. En olisi kyllä odottanut sitä. Mä luulin, että ehkä Portugaliin tai johonkin vähän lähempään. Marokkoon tai... Wow, okei. Okay. Mä ootan innollani seuraavaa jaksoa. Kiitos, kun katsoit. Mä en puhunut yhtä paljon kuin viime kerralla vielä, koska kurkku on vähän kipeä, mutta ensi kerralla mennään kyllä ihan 110%. Kiitos kun katsoit ja
tehdäänpä niin, että katsotaan yhdessä uudestaan ensi jaksokin. Moido!